Asunto- ja radonkorjauksen tässä on keskeinen tavoite tavallaan ja idea on estää maaperän ilman pääsy sisätiloihin, asuintiloihin varsinkin. Ja sitten toinen tavoite, niin se tavoitteena kannattaa olla mahdollisimman pieni radonpitoisuus ja silloin saadaan se altistus mahdollisimman pieneksi ja riskin kasvu pysäytettyä. Ilmanvaihdosta muutama kalvo. Ja miten se nyt ilmanvaihdon voi tarkistaa, niin itsekin sitä pystyy sillä tavalla jo miettimään ja vertaamaan vaikka näihin Hengitysliiton ohjeisiin. Eli yleensähän poistopisteet on kylpyhuoneessa, vessassa, pesutiloissa yleensä ja keittiössä, eli tämmöisissä niin sanotuissa likaisissa tiloissa. Ja sitten korvausilma taas pitäisi tulla sitten makuuhuoneisiin ja olohuoneisiin, ja sieltä se siirtyy sitten näihin kosteisiin ja likaisiin tiloihin, mistä se ilma poistuu. Ja nyrkkisääntö on, että jokaisessa maku- ja olohuoneessa tosiaan pitäisi olla ilmanvaihtoventtiili tai korvausilmaventtiili. Ja sitten nämä raot ovien alla, mistä ilma pääsee liikkumaan huoneesta toiseen. Ja koneellista ilmanvaihtoa kuuluu pitää päällä koko ajan, ja jos semmoinen on taloon asennettu. Ja no, tietenkin sitten on huippuimuri, ei kun tämä liesituuletin ei sinänsä. Toki on kone liesituulettimi, josta ohjataan sitä koko asunnon ilmanvaihtoa, mutta et sillain, no se on sitten ehkä makukysymys, kummin päin sen määrittää, että onko asunnossa tai rakennuksessa tuo painovoimainen ilmanvaihto vai koneellinen poisto, jos siellä ei muuta poistoa ole kuin se liesituuletin ja sen puhallin. Mutta muuten, niin jos on tämmöinen koneellinen poisto ilmanvaihto tai koneellinen tulopoisto, niin niitä kuuluu pitää täällä jatkuvasti. Sitten ilmanvaihtoa voi parantaa, tehostaa tai alipaineisuutta vähentää eri menetelmillä. Yleisin ehkä on se korvausilmaventtiilien lisääminen. Eli tietyn ikäisissä taloissa ei ollut ollenkaan tai niitä korvausilmaventtiileitä on liian vähän, niin niitä sitten voi lisätä ja se saattaa auttaa siihen radon, sisäilmaradon pitoisuuteen. Poistokanavia voi lisätä, jos se ilma ei poistu tarpeeksi, niin niitäkin voi lisätä. Sitten jos on ilmanvaihto, koneellinen tulopoisto tai koneellinen tulopoisto, niin siinä kannattaa pitää ne suodattimet vaihtaa säännöllisesti valmistajan ohjeiden mukaan. Ja sitten jos suodattimet menee tukkoon, niin se aiheuttaa sen, että ilma ei vaihdu ja pahimmillaan niin tämä tulopoistokone muuttuu koneelliseksi poistoksi. Ja sitä myötä sitten korvausilma tulee eri vuotokohtien kautta ja osa tulee sitten maaperästä. Sitten koneellisen ilmanvaihdon tulopoistokoneen säädöt voi olla pielessä, eli joskus sitten tarkistamalla ja säätämällä nämä säädöt ja ilmavirrat uudelleen, niin voi myös olla vaikutusta radonpitoisuuteen. Ja tosiaan tämä karkein nyrkkisääntö on se, että ne ilmanvaihtokanavistot olisi hyvä puhdistaa 10 vuoden välein. Ja toki sitten riippuu vähän asuinalueesta, että kuinka nopeasti ne likaantuu ja kuinka paljon nopeasti kertyy pölyä sinne kanavistoihin. Sitten jos on koneellinen poisto, niin se alipaine on tosiaan voi olla isokin haaste. Ja toki korvausilmaventtiilit auttaa jonkun verran pienentämään sitä alipaineisuutta ja radonpitoisuutta, mutta ei niin kuin kokonaan poista sitä alipainetta. Ja silloin niissä tapauksissa niin yksi vaihtoehto on käyttää tuloilmapuhallinta, johon sitten on mahdollista saada esilämmityskin siihen,
sisällettyä ja sen takia sitten voi välttää näitä kylmän ilman virtauksia ja vedon tunnetta. Mutta niitä tulevan puhaltimia ei kannata omin päin mennä asentamaan, vaan se ilmanvaihto pitää suunnitella kokonaisuutena sillä tavalla, että se toimii oikein ja ettei se aiheuta mitään haittaa sitten talorakenteelle tai muuta. Eli ilmanvaihtosuunnittelija tarvii ottaa siinä vaiheessa kuvia. Yleensä nämä radonpitoisuus pienenee kuitenkin aika maltillisesti keskimäärin 30% ilmanvaihtotoimenpiteillä ja vain harvoissa tapauksissa yli 50%. Ja se nyt johtuu siitä, että se ilmanvaihto yleensä toimii kohtalaisesti suomalaisissa asunnoissa. Tietenkin sitten se alipaineisuus on toinen, että jos on puuttuu ne korvausilmaventtiilit ja on hirmu alipaineet, niin silloin voidaan päästä tähän 50% tai vähän yli. Tässä on esimerkkinä sitten laskettu yksinkertainen malli, että oletetaan, että alipaine ja radon lähde pysyy samana ja ilmanvaihtoa lähdetään joko parantamaan tai pienentämään tästä ohjearvosta. Eli tässä on tämä uusien asuntojen tämmöinen karkea nyrkkisääntö, että ilma vaihtuu kerran 2 tunnissa. Ja sitten jos ilmanvaihdon puolittaa, niin radonpitoisuus 2-kertaistuu. Ja sitten tämä on se tavallaan se syynä, että sitten jos se ilmanvaihto toimii tosi huonosti, eli täällä on lähtötilanne, että ilma vaihtuu vähäsen ja eikä tule kunnolla korvausilmaa, niin silloin parantamalla, tehostamalla ilmanvaihtoa, niin voidaan päästä ihan hyvinkin tuloksiin. Mutta sitten taas, jos ilmanvaihto toimii kohtalaisesti tai hyvin, niin sitten enää ei voida saada isoja parannuksia ilmanvaihtoa lisäämällä, sellainen, mikä nyt pysyisi vielä kohtuullisena. Eli se pitäisi 2-kertaistaa ilmanvaihtoa, että se radonpitoisuus puolittuu ja se ei sitten enää ole niin kuin energiankulutuksen kannalta kovin järkevää niin isoja ilmanvaihtoja käyttää. Sitten mennään radonimureihin. Eli ennen radonimurin asennusta niin on hyvä selvittää, minkälaista se rakennusmaa on ja minkälaisia täyttöaineksia siellä lattialaitan alla on. Se vaikuttaa siihen ihan ylipäätään siihen, voidaanko radonimuria käyttää. Et jos on hyvin tiivis täyttömaa siellä lattian alla, niin radonimuri ei välttämättä ole kovin tehokas, mutta toisaalta silloin radonpitoisuuskaan ei pitäisi olla kovin suuri. Et sitten se syy saattaa olla jossain muussa. Esimerkiksi porankaivovedessä tai huonossa ilmanvaihdossa. Mutta muuten sitten niin tämä rakennusmaa ja alkuperäismaa niin vaikuttaa tuohon imupisteen syvyyteen ja voidaanko tehdä sokkelin läpi tehty radonimuri, voidaanko käyttää vaikka radonkaivoa. Sitten nämä perustukset, eli onko kantavia väliseiniä. Se vaikuttaa imupisteiden lukumäärään ja sijoitteluun. Ja sitten erityisesti lattiarakenteet, jos on puinen koolattu lattia tämmöisen pohjalaatan päällä, niin siinä pitää olla hyvin varovainen sitten, ettei aiheuteta kosteusvaurioita sinne lattiarakenteisiin. Eli se, että se radonimuri ei saa liikaa korvausilmaa siitä imupisteen lähettyviltä. Tässä on yksinkertainen tämä periaatekuva radonimurista, eli siellä on imupiste täällä lattialaatan alla, eli tehdään lattialaattaan ja lämmöeristeisiin reikä ja imupiste, tilavuus 20-30 litraa, se täytetään kivillä tai sepelillä, viedään imuputki tai poistoputki imuputki katolle, se on yleensä viemäriputkea, lämmöeristetään se. Ja katolle huippuimuria. Tällaiset imetään ilmaa maaperästä. Ja yleensä tämä on hyvin tehokas menetelmä, eli tyypilliset alenemat 70-90%. Ja tämä soveltuu kaikenlaisiin
asuntoihin ja rakenteisiin. Ja tämä radonimuri perustuu, se toiminta perustuu kahteen asiaan, eli se kasvattaa tai luo tänne lattialaitan alle alipaineen, joka sitten kääntää nämä vuotovirrat täältä, pysäyttää ne tai kääntää jopa toiseen suuntaan. Ja toisaalta sitten se, kun siellä ilma kiertää, niin se tuulettaa tätä täyttösorakerrosta ja maaperää ja siten se alentaa hukosilman radonpitoisuutta. Ja se korvausilmahan tulee täältä sitten anturan ali talon ulkopuolelta ulkoilmasta. No sitten jos on kantava väliseinä ja sillä on oma perustus täällä lattian alla tai seinän alla, niin saattaa olla, että se radonimurin vaikutus onkin vain tällä väliseinän yhdellä puolella, missä se imupiste sijaitsee. Ja sitten tämä toinen puoli, se alipaine ei ylety tai muodostu tänne kantavan väliseinän toiselle puolelle, jolloin sitten ne radonvuodot jää tänne edelleen olemaan ja sitä sen myötä sitten kasvattaa tämän tilan radonpitoisuutta ja sieltä ne sitten helposti liikkuu myös tänne asunnon muihin osiin. No siinä on ratkaisuna on lisätä sitten toinen imupiste tänne toiselle puolelle tai jos on karkeita alkuperäismaata tai sitä rakennusmaa on hiekkaa tai soraa. Mistä nyt pomppasi? Joku kaappasi luennon. Tuosta. No niin. Ollaanko nyt takaisin? Joo. Eli niin syvä imupiste, niin se syvä imupiste voidaan rakentaa, jos on karkeita hiekkaa tai soraa täällä lattian alla. Eli voidaan tehdä tämmöinen syvä, kairata sinne putkea tuonne syvemmälle maahan, jolloin se vaikutusalue laajenee. Toinen vaihtoehto on tehdä tosiaan toinen imupiste. Tässä on esimerkki siitä. Eli täällä on kaksi imupistettä, täällä yksi ja täällä toinen ja välissä kantava väliseinä ja tämmöisellä ratkaisulla niin tämän asunnon radonpitoisuudet saatiin kuriin. Ja tässä on myös sen puoleen hyvä esimerkki, että täällä on asuintilat on nyt tässä osassa ja sitten on tämmöinen erillinen autotalli pesuhuoneosio, missä sitten ei ole imupistettä asennettu ja siellä on todennäköisesti isompi pitoisuus kuin täällä asuintiloissa. Ja anteeksi, nyt nämä kalvot ei näy. Ei näy kalvot? Ei. No niin. Osalle näkyy. Osalle näkyy, osalle ei. No. Joo, no. Mikäköhän siihen auttaisi sitten? No, jatketaan me muut tästä näin. Niin tosiaan täällä muissa kuin asuintiloissa saa olla korkeampi pitoisuus ja sinne ei välttämättä tarvita omaa imupistettä, jos ne on ilmanvaihdollisesti ja muuten tarpeeksi erillään, että täältä ei radonpitoinen ilma pääse liikaa siirtymään sitten tänne asuintilain puolelle. Sitten radonimurin imupisteen sijoituksesta, niin paras paikka on mahdollisimman keskellä asuntoa, eli tässä on nyt ehkä optimaalisin tilanne, mitä voi olla, ja imupistettä ei sitä nyt olohuoneen keskelle voi laittaa, mutta esimerkiksi tällä makuuhuoneen vaatekomeron perälle, niin se sopii ja häviää aika hyvin.
Ja tosiaan keskellä on se paras paikka, mutta sitten vähintään, niin vähintään se pitää olla sitten täältä ulkoseinistä joku 1,5 metriä matkaa. Sitten imupisteen välittömässä läheisyydessä olevat halkeamat ja saumat on tiivistettävä huolella, että se radonimuri ei saa liikaa korvausilmaa tästä imupisteen lähettyviltä. Tarkemmin vielä imukuopan rakenteesta, eli se tilavuus tosiaan 20-30 litraa ja sitten se täytetään kivillä tai setelillä, että ei synny liian paljon virtaus- ja painehäviöitä heti tähän putken suulle, vaan lähtisi nämä ilmavirtaukset jakautumaan hyvin ja tehokkaasti. Sitten se läpivienti tiivistetään, eli sinne saumanauhaa pohjalle, ja sitten tässä on nyt tässä esimerkissä niin juotosbetonia tai polyuretaanivaahtoa ja sitten päälle saumamassaa. Eli tämä polyuretaanivaahto, niin sehän kovettuu, mutta se toimii lämmöeristeenä mutta sitten se lopullinen tiivistys, niin no, toisaalta veden eristysmassaa voi käyttää kanssa, mutta saumamassa, liimamassa samat, mitä tuossa myöhemmin sitten katsotaan tiivistyksessä. Se reijän, tässä on nyt 90-luvulla, on tehty tällä tavalla reikiä lattia. Nykyisinhan on saatavilla sitten hyviä timanttiporia, millä pääsee helposti betonilaatasta läpi. Mutta tosiaan sama se, millä se reijän tekee, kunhan sitten saadaan tiivistettyä hyvin se putken ympärys. Sitten tämä imupisteen tekeminen, niin voihan sitä kaivaa, mutta näppärä apuväline tässä on teollisuuspölynimuri tai rakennuspölynimuri, jolla voidaan imeä sitten tätä täyttösoraa täältä ja saadaan näppärästi samalla mitattuukin se sitten, kun siellä on se ämpäri sisällä, mihin se sora ropisee. Niin, se on ihan hyvä apuväline. Sitten tämä poistopuhalli, niin suositellaan katolle huippuimuria ja sitä pidetään päällä koko ajan. Ilmamäärä on tärkeä mitoittaa sopivan kokoiseksi, että liikaa ilmaa sieltä maaperästä tai lattian alta ei voi imeä, koska sitten kylmillä talvipakkasilla niin voi aiheutua kylmä- tai routahaittoja sinne perustuksiin ja lattian alle. Sitten toimintaa tulee tarkistaa vähintään kerran vuodessa, tuleeko ilmaa, eli nämä puhaltimet voi mennä rikki, vaikka se laskennallinen käyttöikä nyt on 10 vuotta, mutta välillä voi sitten tulla tämä hajoaminen aikaisemmin. Nykyisin on sitten saatavilla myös, ei ole monen 10 euron lisää se, että ottaisi tämmöinen hälytysjärjestelmän tai merkkivalon sähkötauluun, josta näkee, että pyöriikö se puhallin vai ei. Toki sitten voi painemittariakin käyttää, vaikka tämmöistä U-putkea, niin mistä näkee, että siellä putkessa on alipaine. Sitten kun radonimuri pistetään päälle, niin tämä radonpitoisuus siellä sisällä pienenee hyvin nopeasti, eli tunnissa parissa pitoisuus pitäisi tippua sinne, mihin se on tippuakseen, eli se ei vie päiviä eikä viikkoja, vaan radonpitoisuus pienenee välittömästi. Ja samaten sitten, kun se imuri pysähtyy, niin se radonpitoisuus kasvaa takaisin sille alkuperäiselle tasolleensa, jos se imuri pysähtyy tai se pysäytetään. Eli sen takia niin on tärkeää pitää sitä imuria koko aika päällä. Sitten radonimuri voi tehdä sokkelinkin läpi, eli silloin sokkelireikä ja työnnetään tämmöistä imuputkea lattian alle. Se pituus olisi hyvä olla pari metriä ja siellä päässä reiitetty se putki, että se saadaan sitä virtausta jakautumaan hyvin. Ja silloin se puhallin voidaan koteloida tänne sokkelin viereen seinustalle tai viedä sitten putki tuonne katolle, mistä hyviä esimerkkejä on tuolla radon kaivokappaleissa, mihin tämän poistoputken voi laittaa. Mutta se on tärkeää, että se maaperän, tämä poistoilma ei pääse takaisin sisälle, koska se on hyvin radonpitoista ilmaa. Keskimäärin 50 000 becquerelia kuutiossa, niin se ei saa silloin olla lähellä korvausilmaventtiileitä tai
tuuletusikkunoita tai terasseja tai muita oleskelualueita tai lasten leikkipaikkaa. Sitten nämä tiivistykset on tärkeää tehdä, eli tämä lähinnä nyt tämä, tietenkin se läpivienti, mutta myös sitten tämä lattia- ja seinän välinen rako tästä imuputken kohdalta, niin pitää tiivistää huolella, että se, tämä radon imuri ei saa liikaa korvausilmaa täältä sisältä. Eikä sitten taas poisto, imuputken pää ei saa osua tiiviiseen alkuperäismaahan, jos siellä on semmoista talon alta löytyy. Sitten välillä radonimuri se ei ihan ekalla yrittämällä välttämättä onnistu, niin sitten toimintaa pitää, voi tehostaa eri menetelmillä tai keinoilla. Ja yksi on se, että kasvatetaan sitä radonimurin poistoilmamäärää. Ja siihen löytyy tosiaan ne mitoitusohjeet korjausoppaasta ja siinä on sitten eri juttuja, mitä pitää huomioida. Varmistaa, että se ilmavirrat jakautuu tasaisesti. Imupisteitä voidaan lisätä. Imupistettä voidaan syventää, jos se maaperä oli hiekkaa tai soraa. Sitten rakenteita voi olla, että se imupiste lähettyviltä tai muista kriittisistä kohdista, niin pitää sitten tiivistää rakenteita. Ja tosiaan, no, tämä ilmanvaihto oli hyvä tarkistaa jo aluksi, mutta tosiaan siitä alipaineesta oli puhe, niin se voi olla, että se on liian iso se alipaine ja sitten tarvii pienentää sitä alipainetta, että radonimuri toimii, saadaan toimimaan tarpeeksi tehokkaasti. Sitten oli näitä erilaisia tellareita ja maavastaisia. Tai voisi olla tekninen tila tai varastokin, missä sitten jos ilma vaihtuu huonosti tai muuten painesuhteet ei ole oikealla tavalla tai joku muu syy, niin siellä ilmanvaihdon tehostaminen ja säätäminen niin saattaa auttaa. Erityisesti jos on kellarissa maalattia, niin se on tärkeää. Radonkaivo, se mitä me tarkoitetaan radonkaivolla, niin on tämmöinen kuiva kaivo, 4-5 metriä syvä, mutta se on tehokas menetelmä, mutta se soveltuu vain karkeille sora- ja hiekkamaille, eli yleensä hiekka soraharjuille. Voi olla nyt munkinlaisia soramuodostumia, mutta yleensä sitä käytetään harjuilla. Ja se alentaa huokosilman radonpitoisuutta laajalla alueella sekä vaikuttaa radonin kulkeutumiseen täällä maaperässä rakennuksen alla. Ja vaikka nyt tässä on esimerkkinä ja tuolla muitakin esimerkkejä, jossa radonkaivo on täällä talon päädyssä, toki se paikka pitää aina niin kuin valita tapauskohtaisesti, mikä on se paras paikka, mutta niin kuin, jos piha-alueita ja oleskelualueita ei huomioida, niin se paras paikka radonimurille olisi täällä talon keskellä, mahdollisimman lähellä rakennusta. Ja jos talo on rinteessä, niin sitten kannattaa se radon kaivolla siellä ylärinteen puolella, että nämä ilmavirrat sitten jakautuisi mahdollisimman hyvin tänne talon alle. Tosiaan 4-5 metriä syvä kuoppa talon ulkopuolella ja sitten imupiste ja imuputket ja puhaltimet on suurempia kuin radonimurissa, mutta muuten sama periaate, että imetään ilmaa maaperästä. Imuri on tosiaan tehokkaampia ja ehkä tämä, niin kuin tästä esimerkistä nähdään, niin ainakin tässä tapauksessa niin kahdella radonkaivolla saatu hyvin tehokkaasti tiputettua radonpitoisuutta 20 asunnossa, jotka on 4 eri talossa. Eli täällä on nyt radonpitoisuus ennen korjausta ja korjauksen jälkeen ja nähdään, että todella hyvät tulokset. Keskimääräinen radonpitoisuuden alenema 28% ja vain yhdessä asunnossa radonpitoisuus jäi yli 400, mihin sitten jälkikäteen jouduttiin lisäämään imupiste, että se saatiin alle toimenpide tai enimmäisarvo. Tämä on hyvä esimerkki siinäkin suhteessa, että radonpitoisuus saattaa vaihdella hyvinkin paljon eri asuntojen välillä ja sen takia kaikki asunnot kannattaa mitata
eli naapurin pitoisuudesta ei pysty ennustamaan omaa pitoisuutta. Ja täällä on se, mitä tykkään käyttää esimerkkinä, eli naapurissa on mitattu 240 becquereliä ja toisella seinän toisella puolella 2080 becquereliä kuutiossa. Ja tätä eroa on tutkittu hyvin paljon ja mitään yksittäistä syytä sille ei ole löytynyt, vaan syy on luultavasti siellä lattia- ja perustusrakenteissa ja ehkä maaperässä. Tässä on tosiaan oli kuva, eli siellä se on nyt se puhallin siellä upotettuna tämmöiseen kaivonrenkaaseen ja imuputki tuonne alaspäin ja sitten poistoputki viedään, eli täällä on se puhallin ja poistoputki viedään tuonne maan sisällä ja nostetaan tänne vesikaton yläpuolelle, koska tässä on leikkipiha ja oleskelualueita tässä talojen keskellä, jolloin ei haluttu puhaltaa siihen pihapiiriin radanpitoista ilmaa, vaan viedään se tuonne ylös vesikatolle, jossa se paremmin tuulettuu ja sekoittuu tuonne ulkoilmaan. Rakenteiden tiivistämisestä pari sanaa kalvoa, eli niin kuin tuolla on nyt näytetty, niin ne vuotokohdathan on se, mitä tiivistetään, eli yleisin vuotokohta on tämä lattian ja sokkelin välinen rako. Toki näin sitten on nämä muutkin mahdollisia. Sitten jos on niitä maavastaisia kellarin seiniä, missä on kevyt soraharkkoja, niin ohut rappaus on semmoinen, millä niitä voidaan tiivistää, mutta niistä on vaikea saada hyvin tiiviitä ja sitä myöten tiivistämisellä voi olla vaikea saada näitä kellarin seiniä niin tiiviiksi, että se radonpitoisuus tippuu. Eli mieluummin sitten käyttää radonimuria tai radonkaivoa. Niin semmoisella saa yleensä isommat alenemat. Sitten jos on maapohjainen kellari tai varasto, niin betonilattia, niin se edistää sitten sitä maaperää sieltä kellarin tai varaston ilmatilasta ja sitä myötä auttaa se radonpitoisuuden hallinta. Sitten on tärkeää muistaa, että nämä tiivistykset ne pitää tehdä betonipintoja vasten ja että ne tartuntapinnat pitää olla riittävän isot ja puhtaat, että ne aineet kiinnittyy hyvin. Ja se, että jos sitten lastulevy tai kipsilevy vasten tiivistää, niin se ei yleensä ole kovin tehokas, koska radon pääsee kiertämään sieltä seinärakenteiden kautta ja tulee sitten vähän ylempää sinne huoneilmaan. Tosiaan ne tulokset ovat aika vaihtelevia puutaloissa, puurunkoisissa taloissa se keskimääräinen radonpitoisuus. Radonpitoisuuden alenema on noin 20%-30%, ja sitten kivitaloissa voidaan saada hyvin parempia tuloksia, eli jopa 50%, joskus ylikin, se riippuu vähän. Tietenkin se riippuu täysin rakenteesta, että minkälaiset rakenteet on, mutta että keskimääräinen suomalainen pientalo, kun se on puurunkoinen, niin ne tiivistykset on erittäin, erittäin haastavia. Tässä on kuvia tuosta tiivistyksestä, ja tosiaan sauman oltava puhdas ja riittävän avara. Tarvittaessa käytetään pohjanauhaa, eli se on tuolla keltainen piste tuolla alla. Ja siihen sitten täytetään tämä rako elastisella sauma-aineella. Tämä voidaan tehdä tämmöinen palkosaumakin, jos pystytään tekemään tarpeeksi leveät nämä tartuntapinnat. Toki sitten tämmöisessä rakenteessa myös veden eristysmassa voisi olla aika hyvä, mistä on saatu hyviä kokemuksia 2000-luvulla. Eli siellä nurkkavahvike ja ihan niin kuin veden eristys ohjeiden mukaan, niin samalla tavalla niin sivellään sitä ainetta ja nurkkavahvike ja toinen sively, niin saadaan riittävän tiivis rakenne tai liitoskohta. Eli mikä niitä on useamman eri merkkisiä aineita, että se on
pääasia, että se on tämmöinen elastinen, eli se ei kovetu kovaksi, vaan se jää kimmoisaksi, venyväksi. Ja että se tarttuu hyvin betoniin kiinni. Eli saumausmassat, liimamassat on yleensä tämmöisiä veden eristysmassoja voidaan käyttää. Sitten on nykyisin myös erilaisia kaupallisia tiivistysjärjestelmiä ja putyyliteippiä ja muita, mitä voi hyvin käyttää, kunhan ne sopii. Silikonihan ei tartu betonia, vaan se sitä voi käyttää vain siellä märkätiloissa, kaakeleiden kulmissa ja liitoskohdissa, mutta betoni, radon tiivistyksessä sitä ei voi käyttää. Samoin niin kuin puhuttu, niin se polyuretaanivaihto, niin se kovettuu liian kovaksi, se saattaa sitten kun lämpötilan tai kosteuden vaihtelun seurauksena, niin saattaa sitten haljeta ja irrota sieltä kiinnityskohdista. Sitten jos on harkkosokkeli, niin sen tiivistäminen on hankalaa, eli niin kuin nähtiin siellä yhdessä kuvassa, niin se radon saattaa sitten kiepahtaa sieltä harkkosokkeliin, sen harkon kautta sisäilmaan, ja se raon tiivistäminen ei välttämättä auta paljon. Tässä on esimerkki kuva tuosta epäonnistuneesta tiivistystyöstä, eli siinä on silikonia laitettu tuonne lattialle, listautettu pois ja laitettu sinne parkettiin ja kipsilevyn tai lastulevyn väliin sitten silikonia ja vieläpä niin, että siellä on reikien välissä, niin tämmöinen ei toimi, vaan se pitää saada lähes kokonaan raot tiivistetty, että se pitoisuus tippuu merkittävästi. Tässä on veden eristysmassalla tehty tässä esimerkissä tämä tiivistystyö. Sitten läpiviennit voi olla semmoinen yksi oleellinen vuotokohta. No, se on sitä yleisyydestä nyt meillä ei ole tarkkaa tietoa, että kuin usein se auttaa, mutta se on helppo kokeilla ainakin. Ja tässä tapauksessa, kun tämä oli vielä uudisrakennus, eli oli tiivistetty ne lattia- ja seinän väliset raot, ja sitten silti oli olohuoneessa 600 becquerelia kuutiossa. Ja syyksi paljastui se, että vaatehuoneessa oli tämmöinen vuotava jakotukki, eli siellä oli suora yhteys maaperään täältä suojaputkien välistä. Ja sitten se valettiin täyteen tämmöisellä lattiatasotteella, ja sen myötä radon pitoisuus tippui 660 siellä olohuoneessa. Että sittenhän näillä suojaputken sisäosilla ei sinänsä ole tässä tapauksessa merkitystä, koska ne menee sisältä sisälle. Että siellä ei ole yhteyttä maaperään. Mutta sitten taas nämä, vaikka kun tulee vesijohto sisälle, päävesijohto ja vesimittarin lähellä, niin täällä voi olla ihan suora yhteys maaperään ja usein sen tuntee, kuinka sieltä tulee kylmää ilmaa ja se ilma voi olla hyvin radonpitoista. Ja tämmöiset on tärkeää käydä läpi ja tiivistää. Eli pohjalle villaa tai pohjanauhaa ja päälle sitten 1-2 senttiä paksunen kakku sitten suoja tätä saumaus tai liimamassa. No jos sinne on ehtinyt jo laittaa uretaanivaahtoon, niin sitten se voi sivellä sitten veden eristysmassalla ja käyttää sitä nurkkavahviketta. Samoin jos on salaojaputkeja sattunut olemaan tuossa, niin samoin ne salaojaputken pystyy sitten vaikka just tälle veden eristysmassalla tiivistämään. Yksi kalvo kerrostalojen radon korjauksesta, eli periaatteessa nämä samat menetelmät toimii kerrostaloissa kuin mitä tässä on käyty. Toki siellä on betonirakenteet, eli tiivistykset on periaatteessa niin kuin mahdollisuus onnistua paremmin. Sitten toisaalta sitten kun on, jos on tai kunnon betonirakenteet, niin ne voi olla hyvin tiiviit ja varsinkin jos on koneellinen poistoilmanvaihto, niin ne alipaineet voi olla hyvin isoja. Eli silloin se radonimurin toiminta saattaa häiriintyä sen koneellisen poistoilmanvaihdon ja ison alipaineen takia.
Sitten on hyvä muistaa, että radonkorjaukset ne kuuluu taloyhtiöille, koska ne on, liittyy rakenteisiin ja sitä myötä, niin niitä ei saa edes itse tehdä ilman taloyhtiön lupaa. No, sitten jos on yhdessä huoneistossa, oli nyt kerrostalo tai rivitalo yhdessä huoneistossa mitataan korkeapitoisuus, niin saattaa olla ja joskus todennäköistäkin, että muissakin huoneistossa on korkeita radonpitoisuuksia, eli kannattaa mitata kaikki asunnot ja sitten suunnitella ne korjaukset ja tehdä ne kerralla, niin se on tehokkaampaa sillä lailla kuin että erikseen sitten jokaisia. Käydään jokaisessa asunnossa erikseen tekemässä korjaus. Radonimuri ja radonkaivo on ne tehokkaimmat ja niitä kannattaa ensisijaisesti suosia. Nyt on enää pari kalvoa jäljellä. No lyhyesti tästä radon torjunnasta uudisrakentamisessa. Eli se ohjekorttihan on rakennustiedon julkaisema. Ja sieltä löytyy yksityiskohtaiset ohjeet uudisrakentamisen radon torjuntaan. Ja keskeiset on se, että tiivistetään tämä lattia, seinä, sokkeli välinen liitos kumipitumitermille eli huopakaistalla. Se on tämä punainen viiva tässä. Ja sitten, että asennetaan radonputkisto lattia laitan alle. Ja viedään poistoputki katolle avoimena. Eli tämä radonputkisto on semmoista, se on salaoja putkea, joka on siellä täyttösarakerroksessa. Sitten läpivientien tiivistäminen, niin se on, tänä päivänä se on yleistynyt ja sitä muistetaan paremmin, mutta se nyt riippuu vähän talon iästä ja paikasta ja rakentajasta, että onko ne läpivientit tiivistetty vai että on hyvä tarkistaa uudessakin talossa. Tässä on sitten tietoa noista radonkorjausmenetelmistä. Niiden tehokkuudesta tämä perustuu kyselytutkimukseen, jossa oli noin 500 pientaloasuntoa mukana. Ja täällä on paljonko radonpitoisuus on pienentynyt, eli se radonkorjauksen tehokkuus, eli radonpitoisuuden alenema. Ja tällä häkkyrällä sit kuvataan sitä datajoukkoa tai sitä tuloksia, minkälaisia tuloksia ihmiset on saavuttanut. Eli tässä vaikka radonputkiston aktivoiminen, niin se pitoisuus on pienentynyt 10% aina lähes 100%, 99%. Ja sitten puolet tästä datajoukosta on tässä, tai näistä kohteista, asunnoista on tässä laatikon alueella, eli tyypillisesti radonpitoisuus pienenee radonputkiston aktivoinnilla 70-90% ja mediaani, eli se keskimmäinen luku on sitten tämä viiva tässä, eli radonputkiston aktivointi noin 85-90% on se mediaani. Taisi olla 95% tämä laatikon yläreuna. Nämä heikot tulokset niin johtuu yleensä siitä, että se on putkisto aktivoitu, vaikka on ollut suht pieni pitoisuus, eli 200 ja 400 välissä tai jopa alle 200, ja sitten se radonpitoisuuden syy, miksi radonpitoisuus on koholla, niin se ei olekaan siellä maaperässä, vaan se johtuu jostain muusta, niin sen takia ei välttämättä ole sitten tällä putkistoaktivoinnilla saavutettu tämän parempia, mutta yleensä ne keskimäärin se on täällä, tyypillisesti on täällä hyvin tehokas tämä radonputkistoaktivointi. Samoin radonimuri ja radonkaivu, ne on hyvin tehokkaita, eli nähdään, että se radonimuri tyypillisesti pienentää radonpitoisuutta 50-90%. Ilmanvaihdon parantaminen asuintiloissa, niin sekin on, niin kuin sanottu jo, niin keskimäärin 30% pienentää radonpitoisuutta, samoin rakenteiden tiivistäminen. Sitten tämä, minkä takia saadaan negatiivisia tuloksia, niin se nyt osittain johtuu siitä, että radonpitoisuus vaihtelee
kuukausien väleillä ja eri vuosien väleilläkin on ero. Että jos mittaa nyt tänä vuonna tammi-helmikuussa on mitannut ja ensi vuonna mittaa tammi-helmikuussa, niin ei välttämättä tule sama tulos, vaan se johtuu sitten säätilasta ja ulkoisista olosuhteista, maaperän kosteudesta vaikkapa, että miten se radonpitoisuus vaihtelee ja voi tulla korkeampi tulos. Ja sitten jos tehdään korjaus, millä ei ole vaikutusta, niin sitten jos tämmöinen vaihtelu on kyseessä, niin sitten saadaan negatiivinen tulos, eli radonpitoisuus kasvaa. Onhan se mahdollista, että vaikka koneellista poistoilmanvaihtoa väännetään isommalle teholle, jolloin alipaine kasvaa, mutta se ilmanvaihtuvuus ei juurikaan parane yhtä hyvin, niin se on mahdollista tehdä myös tämmöinen radonkorjaus, joka kasvattaa pitoisuutta, mutta ne on harvinaisia. Sitten parhaimmillaan niin on tiivistyksillä ja ilmanvaihdollakin päästy parempiin tuloksiin. Tässä lomakkeessa tämä yksittäinen tapaus täällä, niin se ei näyttä siltä, että on tehty ilmanvaihdon korjaus, mutta tämä vähän tuota epäilyttää, että voiko näin hyvä tulos olla pelkällä ilmanvaihdon parantamisella. Joo. Nämä yhdistelmät sitten on yhdistelmiä näistä edellä kuvatuista menetelmistä, ja ettei niistä nyt sen enempää. Tässä on vielä suositukset kerrottuna, eli jos on yli 400 becquereliä kuutiossa, niin suositellaan ensisijaisesti radonimuria tai radonkaivoa, ja tarvittaa sitten tehostamistoimia ilmanvaihtoon, alipaineisuuteen liittyen tiivistämisiä. Toki se ilmanvaihto, niin se on hyvä, että se toimii hyvin muutenkin, koska se ilmanvaihdon tarkoitus on poistaa kosteutta ja epäpuhtauksia sisäilmasta. Ja sen myötä on tärkeää, että se ilmanvaihto toimii riittävän hyvin. Mutta sitten tietysti tilanteessa niin voi olla, että tarvitsee tehdä silti lisätoimenpiteitä liittyen se ilmanvaihtoon. Sitten tässä on kellarillinen talo tai rinnetalo, niin edellisten lisäksi eli samat suositukset, mutta sitten jos on tämmöinen ilmanvaihdollisesti erillinen kellari, niin se on yksi vaihtoehto tehdä radonkorjaus, eli painesuhteisiin voidaan vaikuttaa, eli mihin suuntaan ilma virtaa, meneekö kellarista sinne asuintiloihin päin vai toistepäin. Sitten kellarin tuuletusta ilmanvaihtoa voidaan parantaa, jolloin se kellarin radonpitoisuus laskee ja sitä myötä sitten laskee asuintilojen radonpitoisuus. Sitten vaikka olisi radonimuri tai radonkaivo asennettu, niin voi olla silti tarpeen sitten tiivistää niitä maanvastaisia seiniä. Mutta se on sitten kannattaa tuota, se sitten harkita erikseen. Sitten nämä tämmöiset reunavahvistetut laattaperustukset on harvinaisia Suomessa, mutta niitäkin on, ja niissä voi olla samalla lailla, vaikka keskimäärin on pienet radonpitoisuudet, niin voi olla enimmäisarvoylitys, niin siellä sitten ei sinänsä pitäisi niitä vuotoreittejä olla, niin se yleensä läpivientien tarkistus ja tiivistys riittää. Ja sitten jos on laatta päässyt halkeilemaan, niin sitten nämä halkeamien tiivistys on sitten korjaustoimenpide. Toki radonimuri voi rakentaa kanssa, mutta noin periaatteessa ne vuotokohdat on helpommin tiivistettävissä kuin tuolla tämmöisellä maavaraisen lattian tapauksessa. Sitten jos on tuulettuva alapohja, eli ryömäntitila tai rossipohja, niin siinä on kaksi tärkeää asiaa, eli että se alapohja on riittävän tiivis, eli läpivienit tiivistää, ja toinen on sitten se, että se tuuletus toimii riittävän hyvin, eli se on tärkeä sit hoitaa kuntoon, jos se ei toimi riittävän hyvin. Ja tarvittaessa parantaa sitä. Voi ilmanvaihtoa tehostaa tuolla ryhmentätilassa sillain puhaltimella, joko sokkeliasennettavalla puhaltimella, tai sitten voi viedä poistoputken
katolle ja sinne katolle pistää huippuimuri ja sitten korvausilma tulee niistä sokkelin tuuletusluukuista tai putkista. Ja siinäkin se rakennuksen alipaineisuuden tarkistaminen on tärkeää, että jos se, miten ne painesuhteet menee ja mistä korvausilma tulee. Noin, siinä oli sitä kalvosettia. Nettisivuilta löytyy paljon tietoa ja palautekysely tulee huomenna sähköpostissa, niin toivotaan, että vastaatte siihen. Ja jos tulee jotain palautetta tai kysymyksiä, niin voi ottaa suoraankin yhteyttä. Ja tässä on nyt varattu 40 minuuttia, vielä on aikaa, jos haluatte tässä kysellä jotakin, niin pysäytän tämän tallennuksen kohta ja jätän sen takia vielä päälle, että sitten toi kalvoja pystyy vaihtamaan. Mutta kiitoksia osallistumisesta ja nyt sitten kysymyksiä, jos on jotakin.